No niin, Sysmän yhtenäiskoulun rehtori, tämä Tuula Vuorinen, antoi sitten haastattelun, oliko se jo ennen joululomaa tai sen aikana, mikä oli tutkittava, eli MOT, ajankohtaisohjelma, joka pyörii TV1. Ja jälleen oli sitten tutkimuksen aiheena tämä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen THL:n Suomen koululaisille keväällä 2017 teetetty tai teettämä koululaisilla teettämä tuo terveyskysely, jossa kysyttiin myöskin, että olivatko koululaiset kokeneet kiusaamista. Ja sitten Sysmän alakouluikäisistä peräti 19%, eli lähes viidesosa, oli kertonut kokeneensa kiusaamista ainakin kerran viikossa. Ja Vuorinen oli sitten Ylen toimittajalle vastannut, kun tämä oli kysynyt, että onko kouluissa viime aikoina jokin muuttunut, ilmeisesti siinä tarkoituksessa, joka jollain tavalla selittäisi tätä kiusaamista, niin rehtori arvioi vastauksessa, että pukeutuminen ehkä olisi muuttunut. Ja siinä yhteydessään sitten tuli käyttäneeksi semmoista kansanomaista ilmaisua, että hänen mielestään liian monet alakouluikäiset, siis niin kuin varhaisteini-ikäiset, alkavat pukeutua paljastavasti, siis sellaisella tavalla, joka kyllä on hyväksyttävää diskoissa ja juhlissa, mutta ei koulussa. Ja hän sitten käytti semmoista kansanomaista adjektiivia kuin hutsahtava, joka on sitten väännös sanasta hutsu, joka siis tarkoittaa huonomaineista naista, jolla on irrallisia suhteita tai suorastaan prostituoitua. Ja tästä sitten nousi kohu, ja rehtori on sitten pyytänyt anteeksi Ilta-Sanomien haastattelussa sitä, että hän ei ollut valinnut sanojaan huolellisesti ja että hän oli sillä tavalla rupattelutyyliin keskustellut asiasta. Ja hän sitten on korostanut, että hän ei missään tapauksessa hyväksy minkäänlaista kiusaamista eikä myöskään katso edes pukeutumisen oikeuttavan siihen. No niin, sukupuoliasioihin keskittyvä Sexpo vaatii lasten huorittelun jyrkkää kieltämistä. Ja sen mielestä Sysmän yhtenäiskoulun tapaus osoittaa vakavia puutteita seksuaali- siis sukupuolisuuskasvatuksessa. Ja Ylen uutisille tai Kotimaan uutisille kirjoittanut toimittaja Paula Tiessalo. Niin, rehtori Vuorinen oli ihmetellyt 12-vuotiaiden, siis suunnilleen kuudesluokkalaisten oppilaiden hutsahtavaa pukeutumista ja oppilaiden omaa homoseksuaalisuuden esiin tuomista. No, Sexpon puheenjohtaja, ja Sexpo siis ajaa seksuaalista hyvinvointia, ja seksologi Tiia Forström ja vanhakantaiset ja nuorten kehityksellä vahingolliset kommentit eivät yllättäneet. Ja vaikka rehtori myöhemmin Helsingin Sanomissa pahoitteli sanaa valintojaan ja paljastavat taustalla vaikuttavat asenteet. Valitettavasti näin ajattelevia ihmisiä on kasvattajien joukossa. Kaikessa karuudessaan tekee kuitenkin hyvää, että joku sanoo ääneen mitä ajattelee. Tällöin piilevät asenteet tulevat julki. Ja Sexpon tiedotteen mukaan rehtorin syrjivä puhe ja oppilaiden huorittelu on asiatonta ja epäammatillista. Tosin pitäisi ottaa huomioon, että tuota, hutsahtava ei tarkoita vielä sitä, että oppilaat harrastaisivat irrallista seksiä tai olisivat prostituoituja. Hän vaan niin kuin tarkoitti, että joidenkin oppilaiden tai ehkä useidenkin oppilaiden pukeutuminen viittaa sitten siihen. Ehkä hän tarkoitti, että haluttiin niin kuin jäljitellä, että halutaan jäljitellä
näitä aikuisia, jotka pukeutuvat rohkeasti tai räikeästi. Ja seksuaalinen Ove Forsström sitten muistuttaa, että ikäkauteen, siis lapsuuteen, kuuluu kokeilu ja leikkisyys, joilla myös koetellaan ympäristön reaktioita. Ja Sexpo mukaan sukupuolisuuttaan pohtivia ja sitä esiin tuovia varhaismurrosikäisten paheksunta ja syrjintä on vahingollista ja voi aiheuttaa pitkäaikaisia ongelmia, jotka liittyvät häpeään omaa kehoa ja sukupuolisuutta kohtaan. Kasvattajien tehtävänä on tukea nuoren sukupuoli-identiteetin kehittymistä eikä paheksua sitä ja niin edelleen.